Ei hemmetti. Nyt me ollaan eksytty Venäjälle. Morjesta. Morjes. Ollaan lähdetty taas Mikon kanssa vähän tallustelemaan ja ollaan nyt Suomussalamella Martin Selkosella. Ja mikäs meillä on, Mikko, reitti? Joo, eli ensimmäisenä meillä on kohteena tämä Teerilammen autiotupa. Kyllä. Mutta siihen ei ole kuin 4 kilometriä, niin ajateltiin vähän koukkasta matkan varrelta polulta pois rajavyöhykkeelle. Käydään vähän tutkailemassa sitä, nimittäin tuossa suunnassa on itä ja tuolla on myös 1,5 kilometrin päässä Venäjän raja. Eli ensimmäinen yö tuolla Teerilammen autiotuvalla ja sitten huomenna talsitaan Lintulammen autiotuvalle. Kyllä. Ei ole tullut aikaisemmin käytyä täällä, että kiva nähdä minkälainen paikka tämä on. Ei siinä muuta. Tervetuloa mukaan reissuun. Vähän meinaa olla hytty sieltä. Onneksi jo ötökköttiä, niin ei käy hassusti. Jaha, vähän on heikossa kunnossa pitkospuutteella. Nyt on tosiaan 27. päivä kesäkuuta ja kesä alkaa olleen parhaimmillaan. Hoikan pää, notskipaikka, taitaa olla puuvajaa tuossa ja notskipaikka tuolla ja tässä oli tuo Hoikan. Tässä oli tuo Hoikkajärvi. Puuvajahan se on. Päiväretkellä lossi ei mielestäni soutukelpoinen, joten Pirttiahosta matkaan. Meillähän on tässä tulossa semmonen veden ylitys, joka oli niin kuin, ei ole silta, vaan jonkinnäköinen vene kautta lossi. Ja jos se ei ole soutukelpoinen, niin paha meidät perii. Niin, se jää nähtäväksi. Kuka oli viimeksi käynyt täällä milloin? 7.6. 7.6. Joo. On sitä aikaa. PS. Tämä kohde ei päätynyt Retki Ikimetsän kirjaamme, mutta Suomussalmen Saarijärven aarnialue on esittelyssä. 21.5. ja sitä edellinen 19.10. Niin. Siinä on puoli vuotta välissä yli, kun ei ole kettä. Ei ole mikään ihan hirveä suosittu paikka tämä, tai ei ainakaan väkiä käy. Mutta se ei meitä haittaa. Oltiin nimittäin menossa tällä reissulla niin tuonne Hossaan
Mutta siellä Hossassa on nyt justiinsa joku polkujuoksukisat, niin ei viitti lähteä sinne sotkeen niitten kanssa yhtä aikaa. Siellä on varmaan aikamoinen ruuhka. Me tultiin nyt sitten tänne Martinsilehkoselle. Täällä on notskipaikka. Poikettiin vähän tuosta polulta ja nyt lähdetään kohti itää. Ja siellä oli, mikäs meillä oli siellä Mikko? Niinku talviretkeilyreitti ja se reitti menee aika lailla niinku rajavyöhykettä pitkin. Siellä tulee myös vastaan vähän erikoisempi laavu. Ja sitten sen jälkeen sitten tultaisiin takaisin sitten polulle. Näin joo, ei muuta kuin matka. Ja meinasin kaat. Pienimuotoinen vesieste tuli tänne. Kavereita löytyy. Joo, muutama ystävä pyörii tuossa Mikonkin ympäri. Kaikenlaista pörisiä ja imisiä. No. Ei hemmetti. Nyt me ollaan eksytty Venäjälle. Melkein. No ei sen. Kartalla ollaan. Mikko pitää huoli. Eikö vaan? Kyllä. Jaha, täällä on muurahaispesää käyty penkomassa. Oisko karhu? En tiedä kuuluuko ja näkyykö noissa äsken siihen kameralle, mutta näitä on paljon. Ui, nyt kuule ei. Nyt ei. Nyt ei. Nyt kyllä hörppäs kengät ihan reippaasti vettä. Ei saatana, vittu, miten me päästään tästä? Uppos nämä pitkosputkilla tänne suohon ihan reippaasti. Ei se auta, kun sitten vettä vaan menemään. Nyt on kengät pois ja lähdetään ylittämään tätä suota ilman kenkiä. Let's go. Onko sitä kovaa? On. Mustalampilaavu. Tässä pystyy ihan nukkumaan ja on tommoset ovet. Kätsy. Pehemiä, niin vois pikku nokka unet ottaa. Aha, päikkärit. Joo. Näin se on. Mukava paikka tämäkin. Hieno laavu on. Komia. Ai, kylläpä virkisti. Mikä hemmetti tuolla? Oli semmonen pyörämyrsky tuolla veessä. Olipa komia. Rajavyöhyke tuossa laavun takana. Ai että. Kesä, se on ihanaa. Siinä se on rajavyöhykkeen kyltti. Tässä oli vielä huussikin. Eli nyt tästä laavulta toivottavasti hyväkuntoisten pitkospuitten yli. Sitten taas ton skutsin läpi tänne polulle. Ja sieltä sitten Teerilammelle.
Eli matka jatkuu kohti Teerilammen autiotupaa. Let's go. Mennäänkö me täältä? Joo. Eri lammet siinä, molemmin puolin. Nyt näkyy jo tuvan katto tuolta. 6 henkiä. 6 hengen tupa. Tämäkin on kyllä hienolla paikalla. Näkyy vesistä tästä. No joo vain. Tää on suhteellisen pimiä tupa, mutta on tunnelmaa. No 7.6. on käynyt se sama, joka kirjoitti sillä laavulla, joka ei luottanut ylitysveneeseen. Sitten on sen jälkeen, 25.6. on huoltokäynti ollut toissapäivänä. Mutta sitten ihan yövieraita, en kyllä tosta saa selvää. On niin kummallinen merkki. Saahan näitä itikoita täälläkin tapella. Se on yöllä, saadaan kuunnella semmoista ihanaa ininää. Ei, kyllä sen nyt pitää aukaista semmonen joku kiva pirteä juotava ja ottaa vähän rennosti. Vai mitä Mikko sanoo? Kyllä mä niinku varmaan kyllä itekään pulahtamaan saa ja sitten vähän No uintihommia, joo. Löytyi vettä ja sitten täällä oli kappilata. Jotain kovaa tämä vuorta ja... Oli virkistä. Selvä. Mikä se on? Semmonen, jolla tehdään tämmöstä. Sotki. Oliko se joku Salama McQueen? Kyllä.
Minä kekkasin silloin, olikohan edellisellä kerralla, kun oltiin vielä Toraslammen kämpällä, että yksi mikä puuttuu autiotuvista, niin kirjat. Ja mä sinne jo toin kirjoja, jotka löysin Limingan kirjaston vaihto- ja poistohyllystä. Ja tällä reissulla jatkuu sama traditio. Eli minulla on mukana yhteensä 6 kirjaa, joista tälle Teerilammen kämpälle jää 3 ja seuraavalle sitten loput 3. Ja täällä on muun muassa ultramodernia historiaa, jossa kerrotaan muun muassa grunge-musiikkityylin MP3-soittimen ja frisbeen tämmönen historia. Sitten on Juhana Ihalaisen runoja 1800-luvulta ja sitten ruotsalaisia tieteistarinoita. Sivistystä tännekin syrjäseudulle vähän. Kyllä, oikein. Huhtikuu. Kaikki hyvä päättyy aikanaan. Viikko vietetty laatuaikaa Martin Selkosen eräkeskuksella. Joka toinen päivä satoi kaikkea veden, olomuotoa ja välipäivinä paistoi aurinko. Teimme päiväretken lähimetsiin. Keittelin tuossa vähän vettä ja pistin tähän juomapulloon, niin pitää viedä tuohon lampeen nyt vähän jäähtymään tämä, niin saa sitten juomavettä. Tiedättekö muuten mikä tämä on? Se on kiuas. Ilmeisesti tuossa autiotuvassa siinä aulassa niin pitäisi olla joku telttasauna, eli se voi tähän ympärille laittaa ja tuohon kiviikon alle sitten nuotio ja sitten voi vettä heittää kivien päälle, niin psh, voi löylyt ottaa ja käydä sitten tuossa lammessa uimassa. Ihan näppärä. Nyt kamojen pakkaus ja sitten lähdetään jatkaa matkaa. Lepopaikkoja, eikä vesipaikkoja. Mehän ei mitään lepoa tarvita. Eikö? On levätty koko yö. Ollaan niin nuoria ja vetreitä. Puhuu vaan omasta puolesta, minä en ole kyllä kummaa. Joo, se on nyt Teerilammen autiotupa nähty ja oli kyllä mahtava paikka. Suosittelen, kannattaa käydä. Nyt me tästä marssitaan sitten, mikä se oli, Lintulamme? Joo. Lintulamme autiotuvalle ja siellä sitten seuraava yö. Katsotaan mitä matkalla tulee vastaan. Mikolla oli jotakin hyviä juttuja tuosta vieraskirjasta. Joo, tuossa oli tuossa vieraskirjassa, Markus uuvahti jo ja minä sitten luin sen loppuun, niin siinä oli yksi kulkija oli kohdannut 4 karhua tullessaan tuohon Teerilammen tuvalle. Oli vissiin vähän kuumottanut, mutta nallet oli vaan rauhallisesti katsellut, kun tyyppi oli kävellyt ohi. Niin silleen siinä luki. Nallet. Sitten yksi toinen oli herännyt noin 3-4 aikaa yöllä, kun joku ihan tuntematon tyyppi oli käynyt ovella
ja sitten lähtenyt pois. Niin tämä sitten epäili tai mietti, että ei tainnut olla turvapaikanhakija ja arveli, että ei ollut ihan puhtaita jauhoja pussissa. Ja sitten joku kolmas, semmonen ihan peruskävijä. Ei sinänsä mitään ihmeellistä ollut tapahtunut, mutta hän kiitti Jeesusta tässä vieraskirjan merkinnässä. Ja kyllähän se Jeesus aika pystyvä kaveri on, mutta kyllä mä oon aika varma, että ei se kuitenkaan ihan ylläpidä näitä autiotupia. Niin, varmaan joku muu. Ei se Jeesus tämmöstä tee, luulisi. On kyllä hyvä fiilis. Ja just sopivasti lämmintä. Mitähän täällä olisi? Varmaan joku 15, 16, 17, jotakin sitä luokkaa. Ja on sille sopiva, ei ole liian kuuma eikä liian kylmä. Hyvä veden täytty paikka, niin otetaan vähän vettä mukaan tästä. Raikasta. Kaunista on. En tiedä, tuolla saattaa olla karhu. Joku siellä liikkuu tuolla. Tuntuu, että se menee niinku nyt piiloon. Nyt se hävisi. Nyt sitä ei enää näe. Oh no. Taisi olla karhu. Ihan niinku se oli kuin karhun pentu. Niin. Hieno paikka. Kohta mennään joen yli. Siinä se on meidän joen ylityspaikka. Se on ihan tommonen soutuvene. Nice. Tämähän on mielenkiintoista. Marttimon joki on. Lähdetään kokeilemaan, päästäänkö yli. Karttimon joki. Karttimon joki. Niin. Aina väärin. Aina väärin. Sieltähän se vene tulee poikittain. Noniin, nyt se olisi rannassa. Sitten
Joo, pitää äyskäroida aika paljon vettä tuolle. Okei. Näyttäis olevan tuo airokin poikki. Yksi vaihtoehto tietysti on, että ottaa kengät pois. Siellä on veneen pohjassa reikä ja sitten tulee vettä tuohon veneeseen. Tai jos sillä nyt toiselle puolelle pääsee, niin sehän riittää. Ei se välttämättä tule tästä. Se tulee tuosta pikkureiästä joka tuossa. Hyvinhän se meni. Ei tarvinnut soutaa, kun pääsi ihan vetämällä. Oli vahva. 600 metriä niin ollaan Lintulamme autiotuolla. Ai että. Makiaa. Sieltähän ne oranssit tuvat pilikkii. Tämäkin on hienosti vesistön äärellä. Keltainen, eikö siis anteeksi, oranssi tupa. Nice. Tämmönen tupa tällä kertaa. On tässäkin fiilistä, toki tässä on vähän erilainen fiilis, mutta mahtavaa nähdä näitä erilaisia tupia. Joo, nyt se pitää alkaa sitten tekemään eväästä. Kato. Red Vine. Oho, Oh. punaviini. Täällä on jäljelläkin. Voi hyvä lähe. Onko Mikko juhlat tänne? Tää on varmaan ihan kelvollista. No kyllähän se sai. Pitäähän tää juo pois, että se ei kato vanhaksi. Ne. Parasta mitä voi tehdä bokserit jalassa. Voi vittu, akku loppu. Akku loppu. Nyt äkkiä. Nyt äkkiä. Äkkiä akku. Aika hurja kaveri. Reipasta toimii. Oli virkistä. Nyt pääsee tekee eväästä, niin kelepoa. Ulkona plus 23. Isoja mustikoita polun varressa. Siisti kämppä. Toivottavasti lisää töhryjä ei tule kattoon ja seiniin. Ne on niin nähty.
Ai No. ei, tässä oli tommonen väliin. Joo, tuo oli kyllä yksi syy mullakin, että mä olin niin hankala nukkua, koska se oli tommonen vähän semmonen kuoppa siinä. Niin, tässä on. Ai tollanen. Kotelo, se on Mikko hauta-arkku. Hautavarma. Se on laitetaan ruumislepo. Missä se oli? Jossakin oli se lepuutin ruumista. Nyt on lepuutettu ruumista. No, vieläkö mä ajattelit suorittaa se homma? Mennä oikeesti? Oi, mitä sille, että mä vien sut. Mitä? Mä vien sut sinne lammen toiselle puolelle ja sitten mä tuon sen veneen tänne ja uistan. Mä mietin katsoa, että ettei kummankaan tarvitsisi uida silleen, mutta se sitten vaan tarkoittaa, että mennään eri reitit, että jos mä veisin sut sinne, sitten mä tuon tänne. Sitten mä tappaan karhun tuolle. Niin. Mutta mä... Menee painiksi. Joo. Mikko, tää on hieno taso säettäkin. Kunnon raskapussi. Se on reissu nyt tullut päätökseen ja Lintulamme yö vietetty. Mikko ei vissiin nukkunut. Joo, nukuin vähän huonosti, mutta kyllä se sitten lopulta tuli uni joskus ehkä 2 aikaa ja sitten 8 herätys, niin 6 tuntia riittää. Mikkoa jännitti tämän päivän vesiylitys. Joo, se jännitti kyllä ja lopulta jänistin siitä ja sitten kun sen päätöksen tein, niin kummasti maistui uni. Kyllä. Joo, eli meillä on tossa tuo lampi ja se pitää ylittää. Me päästään aika lyhyttä matkaa sitten autolle, niin meidän pitää tuosta veneellä viedä ensin kamat toiselle puolelle ja sitten mä tuon sen veneen takas tälle puolelle ja uisin tuonne. Semmonen pikku projekti tähän loppuun vielä. Ei siinä, oli kyllä hieno paikka oli tää Martti Selkonen, että paljon vaihtelua ja eläimiä ja oli kyllä hyvä mesta. Suosittelen. Joo, mukava oli nähdä myös tuo rajavyöhyke ihan kyllä, oikeasti. Totta. Karu aatella, että siinä se oli alue, jonne ei saa mennä. Kyllä, se oli kans ihan mielenkiintoinen. Mutta ei siinä. Kiitos seurasta ja seuraaviin reissuihin. Se on moro. Moro!